Onko tota prossu ottanut irti ja laittanut takas paikalle? Sitten viimeksi. Eikö tämmöistä konehuoltoa muutenkin striimaa sitten vai? Mä rakentelen tommosia serrikoneita periaatteessa mun striimeillä yleensä. Okei. Vähän erilainen tällä kertaa. Mut siis joo, mä oon Jimsillä töissä, niin sit siellä tulee näitä selvitettyä. Mä oon täällä ollut Assuilla vaikka kuinka monta kertaa just tekemässä siellä Jimsin PC-klinikan, niin mä ajattelin, että Jimsi ei tuu nyt tällä kertaa tänne ollenkaan ite, niin jos mä tuun sitten. Nää on aina vähän tämmöisissä pakettikoneissa, että tukeeks ne kaikki prossui, vaikka periaatteessa pitäis. Mutta ainakin sama generaatio, niin siinä mielessä parhaat mahdollisuudet jo, että pitäisi toimia. Nyt sen on ainakin pakko miettiä hetkeä pidempään uudestaan, kun siellä on eri prossu. Niin. Kato, nyt tuli aika rammiin tulee se valo. Toi on kyllä ollut semmonen prossu, että se käy tosi kuumana. Juu, siis tää jäähdytin on ihan toivottoman pieni tolle 12 ytimiselle. Ja tää oli tässä paketissa silloin valmiina. Okei, joo, toi on ihan normiviesti toi. Sitten vaan kokeillaan, jos se lähtis tuolla samalla prossulla vielä. Niin. Se voi olla, että toi prossu on vaan rikkinäinen. Niin. Kun ei se ole mitenkään harvinaista, että noi menee. Joo, ei. Kyllä se taitaa toi prossu olla kyllä, kun se tollain käyttäytyy. Okei. Miro kysyi, mikä tossa oli vikana? Prosessori. Tää 3900 Ryzen, niin tän kanssa ei vaan anna kuvaa, ei millään. Et 3600X laitettiin paikalle, sen kanssa toimii. Joo, mä laitan tuohon uudet tahnat ja kiinni tonne. Katsotaan, että se vielä 2 kammalla puuttaa toi 3600X kanssa. Olliko se, mikä emolevy tossa oikein on? Tää on joku HP Nomen setti. Siis tää on HP Nomen 30 litrainen, niin tää on tämmönen, näähän on aina tämmösiä super strippet. Ja sieltä se kuva muuten onkin. Se vaan menee noin. Naks. No niin, toivottavasti nyt sit sunkin paikalla vielä siellä sit toimii. Niin. No katsotaan, mä tuun päivittäin kertoa miten käy. Joo. Kiitos oikein paljon. Kiitos. Laita siihen vaan, kyllä se siihen varmaan mahtuu. Joo. Hyvin ja täysin palvelu, mutta nyt alkaa prossu ottaa kyllä pahasti kiinni. Juu. No kato Noctua, se on kunnollinen, ei sitä tarvii ikinä vaihtaa, menee ei uutenkin. Ei ai joo, hienompi. Ei, mut jos ei olisi ikkunaa, niin miksi? Mun oli siis kauheasti pelouttais. Mutta mulla on lasipaneet molemmilla puolilla. Mä en halua yhtään valoa enkä yhtään lasia tähän näin. Mä oletaan pimeä ja hiljainen pöytä alla. Miksikään? Saat sä mulle noin sprintin, niin mä käyn hakemaan ne tosta Ei mulla ole ota vaikka kuva tosta, se on varmaan helpoinen. Jaaha, sä aletaan purkamaan tätä koneet sitten. Tästä vähän alkuun. Niin täällä on nämä suojatkin vielä. Joo. Okei, tää vaatii muuten vähän puhallusta. Nyt mulla on kaikki muu oikeastaan irti, paitsi just sit se toi USB 3. Tässä ei nyt sit varmaan hirveästi muu auta, kun yrittää pistää vastaan ja repii vähän vaan. No niin, sieltä, joo, tässä kävi just niin kuin mä ajattelin. Tää on aika tyypillistä näitten tän ikäisten Asuksen emojen kanssa. Tosiaan se muoviklipsu tästä jäi kiinni tähän itse liittimeen, eli nyt täytyy sitten tää ottaa irti. Eli tosiaan tää, nyt siellä on emolevy, pelkät pinnit näkyy tuolla vaan, et noin hyvin. Mut tän saa takaisin, yksikään pinni ei oo vinossa tai mitään, et nyt tää pitää sit vaan vääntää pois, tarvii siihen työkalun. Santeri kysyi, onko tää palvelu minkä hintainen, ei tää oo koskaan mitään maksanut eikä varmaan tuu maksamaankaan, jos mä saan päättää. Et ei tosiaan maksa mitään. Nää on täällä ollaan auttamassa ihmisiä eikä ottamassa rahaa. Nyt on kaikki ruuvit irti, se on tuo keskellä vaan tämmönen tappi. Otetaan tää ulos täältä. Oho! Nonni. Sieltä. 500 gigainen 860 Evo, 100 pohjainen. Ja sitten täällä on pohjalla. Onks tää 980 Pro? Oho, mielenkiintoinen mouttaus. Miten tää on kiinni tässä? Onko se ollut teipillä? Se on vaan niinku sulattanut itse tonne paikalle. Mulla ainakin se oli suorassa, niin se on aina hyvä tässä. 980 Pro jo, arvasi oikein. Sanotaan näin, että kun sä kasaat tän, niin saat pitää. Oikeesti. Tästä saa kuitenkin niinku varmaan 100-200 käytettynä tästä setistä. Niin ja tää on itse asiassa varmaan enemmänkin se arvo, koska tässä on 16 gigaa tätä DDR4, niin ai että. Luksus. Mut joo, mä voin vähän antaa käspämania vaikka no, sovitaan sitten, kun sanotaan, että mä arvostan työtä, minkä sä teet, niin sovitaan joku hyvä kenttäalennus tästä. Oh yeah! No niin, avataan sitten tää
PNyn 3070 ja katsotaan millaista täällä on. Tosiaan ei ole ikinä avattu, kun on sinetit paikallaan, niin joo nyt, yes. Oh yes. Senpä näköistä. Kyllä voi olla, että on nyt vähän huomattavasti hiljasempi kortti tän jälkeen. Nämä kuivat tahnat vaihdetaan uusiin. Ja... Tää näyttää ihan niin. Täällä on niinku puukarvollista. Niin on! Miksei? No siis, sit kun chatti saa päättää mitä laitetaan koneeseen, niin toi on lopputulos. Ja sulla on rautakauppa täällä mukana. Niin on. Siis kato, kun mä teen kaikista halvimmalla mahdollisella tavalla kaiken, niin silloin kun tekee omilla striimeillä, kun ei ole maailman suurimmat budjetit. Pakko kyllä myöntää, että varmasti ollut valpaata. Mä voisin Miko jatkaa tän tohon. Juu. Koska mä ajattelin, että käydään syömässä. Hei, mä tuun mukaan. Me odotetaan kuitenkin osia tässä. Mä heitän tän näyttiksen ruutit vaan kiinni, niin jos sen pari minuuttia venaatte, niin... Joo, volttikuski polkee vähän hitaasti. Se on telikan puolessa jossakin. Ei osu tuntia. Meillä ei onneksi ole kiire, meillä on tässä vähän yli tunti. Katoiko sä totakaan? Siellä on mun striimikone. Ai tää? Niin. Voi sanoa, että vähän on Hei, voiko sä tehdä joskus kuparikuppista? Voin mä tehdä. Siis, Pitää vaan kuparihitsaa. tai sit vaan valmiit 90-siä kato ja tekee niitten kanssa pelkästään. Niin. Kato sitä tosta plöijättyä kupari, se on käsistä taittaa. Kimpe on siis... Mä en tiedä noista eroja. Eikö? Kimpe Siis on sä lämmität vaan putkimies. kupari, niin se pystyy käsistä taittaa sen. Okei, pitääkö se laittaa insertti? Siis sä vaan niinku, okei. Tai Et pitää kupari- siihen holkki laittaa sinne silloin päätyyn, kun se menee kiristää sen. Niin juu. Mut siinä taittaa essa ei tarvii mitään erikoisuuksia. Et... Ilmeisesti niin jousi on ihan hyvä siinä olla, ettei se lysmään. Mut Kimpe, kato, sitten kun mulla on oma kotitalo, niin sitten tehdään kato sillä tavalla, että vedetään silleen sellaiset kunnon putket sieltä mun koneesta. Siis silleen sä oot seinien nyt tekemässä myöten. Linus Tech Joo, Tipsit. kun ne asuu siellä talossa. Niin, kyllä. Muistan, katsoin ne videot silloin kun ne tuli. Siis Linusilla oli silleen, että se omisti silloin talon, jota se käytti studiona, koska niillä ei ollut varaa vielä hommaa semmoista kunnon studiota. Niin niillä oli editoijilla oli yksi semmonen iso semmonen, olisiko ollut ehkä semmonen 24-25 neliö semmonen huone. Ja siellä oli joku 4 vai 5 konetta, ja niistä kaikista oli tehty silleen, että siellä oli, sen yhden faija oli käynyt hitsaamassa ne kupariputket joka koneesta, ja sitten meni joka koneesta koneeseen. Sitten se meni kattoja myöten ikkunasta pihalle, ja siellä ikkunassa oli semmonen auton radiaattori, ja siinä oli 1 000 000 tuuletinta. Siis Ja miksi käyttää se tietokoneen tuoma lämpö niin huolista? Sitten teekö sille lämmittää taloa sillä veellä? hei, Kesällä se halutaan ulos. niin, kesällä halutaan olla. No ei, mutta Eikö ne mennyt se jossain kohtaa sinne ammeeseen kanssa? Joo, ne teki silleen, että se amme meni sinne. Teekö se ei mene se kova Joo, sulkujen ei voi olla muuten väärät ruuvit nyt tonne. menee pihalle, nyt se tulee. No mut Linusilla on nykyään silleen, että se muutti, niin se omassa talossa on silleen, että sen nuo aurinkopaneelit, niissä on vesijäytys. Ja se sama vesi menee sitten sieltä aurinkopaneeleista sen palvelimiin. Ja se jäyttää ne palvelimet, ja siellä palvelimeissa on joku 6 konetta. Sitten menee ne kaikki vedet, ja se vesi menee niiden uima-altaaseen. Ja ne aurinkopaneelit ja ne tietokoneet ja serverit lämmittää se uima-altaan, joka on siellä pihalla. Kuulostaa siltä, että vakuutusyhtiö kiljuu kauhusta, kun toi Siis, vuotaa. niillähän oli ihan jäätävät ongelmat sen rakentamisenkin kanssa silloin, että Niin oli. rakennusfirma oli siellä ihan sillä, että Ne oli silleen, että ei kukaan tee näin. niin. Sitten minussa oli silleen, että me tehdään näin. Sitten loppuu työt kesken ja kukaan ei tule tekemään ja kauheat ongelmat. Ja sit niiden huonejäähdytyksestäkin, niin siitäkin se sanoisi jälkikäteen, että tämä oli huono idea ikinä. Mutta Ossi on silti, että kyllä mä nyt voisin tehdä sama jutun. Mutta me tehdään se paremmin. Niin. Peri varmaan tykkää ajatella silleen, että tulevassa omakotitalossa menee putkesta kynien myötä tietokoneisiin. Kunhan ne tehdään siihen pinta-asennuksena, niin sit ne saa poiskin. No niin, siinä on. Tiedätkö mikä toi on? Taulu. Toi on ollut Ossi teki videoa vaikka kuinka monesta taustalla toi. Niin, mä mietin, että näyttää katsotaan. Niin. Eikö tää ole vähän väärällä puolella? Ai tää tuulettimet vai? Eikä ole, ne on ihan oikealla puolella, ei ne mahdu tonne sisällä meinaa. Kato, mun pitää tää tuuletinkin tästä takana laittaa tonne ihan alas, sillä otti 2 ruuvilla kiinni vääristä kohdista. Et se ei mahtunut muuten, kun tuolla toi liitin tuolta radiaattorilta. Kato, kun tää on vanha Define R4 tää kotelo, niin ei tähän mahdu mitään kunnon vesijäähdytystä. Niin. Sitten se tehdään tällainen, niin kyllä se näinkin toimii.
toimi. Kyllä. Extra speakers. No nyt mä saan äänet tähän näin. Saatte kuunnella tuolta mikin kautta. Et mäkin kuule. Kato, tää on niin hyvin nää tekstit mitä näissä on aina. Wow, Shaka, if your right was a poker hand, I'd be folding it right about now. You think you got enough to beat my straight flush? Let's lay down the cards and find out on the track. Redux modi. Joku tämmönen Underground 2.net modi tää on jo. Finnish Fox teki porukasta tuli käymään. Joo, nähdään seuraavassa livessä. Niin. Ai Lego ja imureitakin on siellä uudessa tai tuolla huutokaupassa. Miten sulla on mennyt jo 43% akku? Tää on ollut lepotella viimeiset 2 viikkoa, niin siten. Plus sit tästä on akku aika rikki suoraan sanottuna, kun mulla on ollut tää välillä puoli vuotta koskematta, niin oho, mä menin väärään reitin. No, kierretään täältä. Läheltä pitää. Kyllä. Voitto tuli. Yeah! Hyvä se tallensikin vielä. Tämähän toimii, niinpä. Need for Speed ite pelaan, kun tykkään driftata. Joo, tässä on kyllä hauska se driftimode, kun auto menee ihan semmoiseksi luistelu. Ihan kuin ajaisi jäällä, kun... Tää on kyllä... Tää vai... Oh yeah! Supra tekee savu. Mistä tän modin saa? Underground2.net on linkit. No niin, sit jatkuu! Tosiaan. Semmonen sydämi, että nyt meillä on täällä näitä uusia palikoja. Soketti auki ja... LGA 1851 soketti, eli sen verran pinnejä tuolla. Nää Intelit menee sen tää teksti oikeinpäin tänne. Noin. Oh yes. Otetaan noin kaikki talteen, jos tarvitsee myöhemmin. Parin tunnin homma se periaatteessa on, mutta sitten tietysti jos siellä on paljon softia, niin sit se voi vähän olla pidempi. Siellä on kaikkea työasetusta vähän ja vaikka pelikone, niin mulla on kuitenkin sitten tulee kaikkea niinku ekstra. Joo, sinne vaan. Ai niin muuten, onks tää? Tää ei muuten itse asiassa tue 100 SSDt. Okei. Eiku, tää tukee. Meidän pakko laittaa tänne, tää on ainut slotti mikä tukee tämmöstä 100-pohjasta M2 SSDt. Joo, laitetaan se sinne sitten. Joo. Sinne menee korokkeet. Tää on ihan törkeä insinöörityö takana tää. Kun on siis 10 vuotta oli tyyli julkaisemat uutta jäähdytintä. Joo. Tää on ihan uskomaton. Kono kysyi mikä prossu, 265K vai oliko se KF? Jompikumpi. Tää oli KF joo. Kun tosiaan ne lavat tulee näissä niin lähelle tänne reunoja, niin ne on kuljetuksen ajaksi laittanut tänne tämmöset tukemaan, kun ei se ton enempää siellä ei tilaa oo. Nää on aivan uskomattoman siistit. Ja sit täällä on just vähän isompi tää goldplate. Tuolla on kans tommonen pahvi sisällä. Joo, juu. Ja täytyy muutenkin ottaa pois kun tää asennetaan. Ja sit tietenkin täällä kun tää on torksilla, niin antaa sun torksia avaimen siihen sit kanssa. Noin. Jäähdytin paikoille. Joo, nyt menee. Otan tohon. Tanki on niin alhaalla tää toinen kun pystyy. Sitten on vaan tää, että saadaan tää tänne sillatti, ettei jää johdot väliin. Onks noissa enää sitä, että jos vaihtaa liikaa osia, niin Windows käy herjaamaan? Juu, ja itse asiassa tästä se ihan varmasti herjaa tosta aktivoinnista. Ihan varmasti. Emolevy on semmonen mihin se eniten... kun täällä on sama näytöohje, niin se saattaa pystyä palauttamaan sieltä
Niinku siellä, no se puhelinaktivointi ei ole enää vissiin, sitä ei vissiin enää pysty tekemään, mutta siellä on se, jos sulla on Microsoft-tili ollut, sen mahdollisesti pystyt niinku sen kautta sen palauttamaan, niinku, että nyt tää on niinku uusi. Okei, täytyy sätkiä. Juu. Siis menee hetki nyt on sekas. Kato, kyllä sieltä kuva tulee. Loistavaa. Oh yeah. Vois sen BIOSin vaikka päivittää, jos on hirveä kiire on, niin se, ennen kuin alkaa säätämään niitä juttuja, niin sit se on valmiiksi uusi versio, koska tää saattaa olla istunut varastossa aika pitkään tuossa BIOS-versiosta päätellen, mikä tuossa on 04 alkunen. Niin. Joo, 3002 on uusin, niin toi on oikeesti joku, katsotaas. 10 versiota. Se on ensimmäinen versio vuodelta 24. Niin täällä on nyt tää kaikki levyt, toi on varmaan mun tikku, joo. Sitten se on aina täällä alimpana. 3002, jees. Sitten tästä menee 5 minuuttia. Meillä on myös tullut tämmönen seuraava kone tähän pöydälle, niin aletaan tätäkin nyt tutkimaan sitten tässä samaan aikaisesti. Hieno LED-kontrolleri. Katsotaan sit kun saadaan toi päivitettyä, niin sit saadaan se kiinni tohon, niin katsotaan, että siellä näkyy kaikki ja sitten lämmöt näyttää hyvältä. Todennäköisesti. Joo, tää on 6-toninen profiili. Ja tää lattaa tää 2 vs 1 on semmonen, että tästä 2 ladataan enemmän niitä kamman määräämiä profiiliasetuksia sinne. Ja täällä on sit, jos tää alkaa kaatuilemaan, niin mene tähän XMP-kohtaan ja tiputas toi 5600 profiili, kun se on sit semmonen, mikä viimeistään toimii sit oikeastaan. Mutta toi 6000 on vähän siihen tässä, että se ei aina toimi. Mutta tän pitäisi toimia kyllä. Se näyttää mun taustakuvankin ihan oikein. Joo, sama käyttis. Nyt vaan toivotaan, ettei Windows kilju ihan kauheesti. Keltaiset valot. Kattokaa. Wow. Asus Advanced OC Profile, okei. Interesting. Katsotaan, että me vedetään tänne vakioasetukset. Mitä tää sanoo? Ahaa. Miksi täällä on CSM päällä? Ja Resize-baari on kans pois päältä. Mä vähän niinku nyt kyseenalaistan nää BIOS-asetukset täällä. Artsi kyseenalaistaa koko PC-spesiaalit, mut kattokaa näitä asetuksia. Kattokaa! Mä en oo käyttänyt tätä siirtä varmaan 3 vuoteen. Onko se pätkinyt? En mä huomannut. Onks mä niin vanha, että mä en edes näe tommosia? Siis, mulla se jäätö, mutta se voi olla, että se on mennyt ohi jo tietysti, mutta... Niin sit sekin voi olla, että tiiäks, kun se siirtää toiseen paikkaan ja se on ilman sähköä, niin sekin voi auttaa siihen, että se... se voi olla. Sitten tekikö se sitä tosi usein vai? Oliko Joo, se... siis se oli niinku yhden pelin. Se teki sitä koko ajan. Sitten mä päivitin ajurit. Joo. Ja sit se niinku trainingissa se ei enää lakannut yhtään. Okei. Mut sit välillä välilehdellä niinku tuli sitä, että se vähän niinku browsista taas toimii. Nyt se näyttää niinku hyvältä. Haluatko sä, että me päivitetään se BIOSi kans? Joo, siis totta kai. Voidaan sitä, mutta sit siinä on se vaan, että kun sulla se Microsoft-tili nyt näytti tuolla olevan, Joo. niin sun pitää sit sen salasana muistaa. Koska sit kun päivitään BIOSi, niin sit se resettaa sen, sun PIN-koodi menee pois, sit sun pitää se salasana kirjoittaa sinne ja sit tehdään uusi PIN-koodi sen jälkeen. Muistuuko mä sitä? Et se on se ainoa siinä, että jos et sä sitä muista, niin sit sitä ei kannata nyt ainakaan tehdä. Et kannattaa mieluummin ensin selvittää se ja sit Mä ehkä ensin selvitän sen ja sitten mä tuon tän tänne Joo, ehkä tehdään sen niin. jälkeen. Ja sit tietysti, jos sitä ongelma enää toistuu, niin sit mä en tee yhtään mitään, mutta Joo. jos tää toistuu, niin sit mä tuon tän tänne takaisin. Joo, sit Nyt se voidaan... näytti suhteellisen hyvältä. Joo. Noniin, toivotaan, että se nyt toimii. Yes, toivotaan. Kiitti. Riittää. Jes, sitten lisätään munaa 120, niin sulla on tää 3 setti tässä, niin loistavaa. Bossi antoi mulle ilman. Ai mitä? Bossi antoi ilman. Ai, hän antoi ilmaiseksi, no niin. Oho, tää on muuten tosi jännä tää kone täällä näin, kun täällä on tää on läppäri emolevy periaatteessa, mihin on laitettu pöytäkonejuttuja kiinni kanssa. Aika hauska. Kattokaa mikä ratkaisu. Nyt on erikoinen. Siis niin se on vaan siis heatpipeit menee tänne ja jäähdytin onkin sit tuolla ihan reunassa, niin se menee suoraan se kuuma ilma ulos. Oletettavasti, jos se näyttää ainakin siltä, että se vetää nyt ulos sen tosta suoraan. Ja sit siellä on tosiaan sodimmit. Todella erikoista. Pois sieltä. No niin, kato sieltä. Haluatko toimia apukätenä tässä? Jos sä pystyisit painamaan sitä tosta keskeltä, missä mulla on nyt sormet, niin täältä sisäpuolelta käännetään se vaikka näin päin.
painat sitä vaan tosta ylöspäin, niin mä ruuvailen ne kiinni tonne tosta tuolta. Jes. 1 ja... Osaaks tuolta ylöspäin? No niin. Jes, nyt voi päästää irti. Joo, ja tosiaan perusliittimet näissä tuulettimissa, perus 3-pininen ARGB ja PWM-liitin. Ja tosiaan täällähän saa ne suoraan emolevyllä kiinni. Täällä on erikseen merkattu, että Top Fan. Otetaan Top Faniin kiinni. PWM siitä eka ARGB heti vieressä. Ja sinne vaan kiinni. Toi näyttää ihan hyvältä tolla ja sit nää vielä tästä näin. Ja sit kokeillaan vielä tää käyntiin, että tää käynnistyy. Okei, valot ei ainakaan vielä sytty, mutta okei, nyt syttys. No niin, kattokaas tätä näin. Nyt on valo. Tykätäänkö me tää päällä? Brrrr. Tällain näin, tehdään näin. Virrat päällä, niin meillä on 12 volttia. Mitäs tässä käy? Kato, se pyöris! Se pyörii! Mä löysin pyörimistoiminnon. No niin. Tosiaan meillä on ensimmäinen kone täällä taas paikalla. Niin aloitetaanpa siitä, että yritetään laittaa siihen vähän johtoja nätimmin. Oh no. Mitäs täällä on tapahtunut? Näitten pitäisi olla paikallaan. Niin. No niin, elikkäs. Mistäköhän tää nyt sit on täältä irronnut? Onko se tosta vierestä vai? Näyttäisikö toi nyt siltä, että siellä olisi, ne on kaikki 4 niinku samassa kohtaa. Näyttää se vähän. No niin, se meni nätisti takaisin sinne. Joo, se oli jo sieltä irti. Se oli vaan niinku tuolla kiinni. No niin, sit otetaan tää 24-pininen ja otetaan siihen toi palikka kiinni ja testataan mitä toi tekee jollekin mun laitteelle. Saksi virra. Se lähtee päällä. Eli se johto ei ainakaan niin väärässä paikkaa, että kuuluisi box saman tien mistään, niin tää on hyvä. Joo. Se on ihan... Mikä? Onks toi? Se MSD. Okei. No niin, nyt se pysyy. Ai tota just. Joo, tää MS. Tota mikä mulla. Savuhan No niin, painetaan virtan päällä. on. No. Pitäis olla pölynimuri, että saa voimaa samat talteen. Ei, se on edelleen. Odota hetki. Täällä on näitä nappeja. Oikaaks ne mitään? Ainakin kuva tulee, se nyt on hyvä. Napit ei tee mitään. Mulla on tässä kopasti kontrolleri rikki sit vaan. Oh. Savua. Häh? Tulee. Oh, okei. Mitä tapahtuu? Tää RGB-liitin, mikä oli tuossa emolla kiinni, mikä menee tonne koppaan, niin se savuu. Ota se irti. Mä otin sen irti ja mä otin virrat irti. Siihen suli. Mikä? Hupsista. Tässä on erikseen ostettu vielä tämmönen Fantexi hubi. Tämmönen, ja siinä on sattuu olemaan samanlainen liiti ja se näköjään toimii. Niin laitetaan tähän vaan se adapteri, mikä mulla oli täällä, kun se näytti olevan sama yhteensopiva. Niin Ai se toimii. kokeillaan. Nyt pitäisi toimia. Ja Sitten toivotaan, että tää jaksaa syöttää nyt kaikille virtaa tarpeeksi. Kaikki valot palaa. No nyt on valoja edessäkin. Palaako tuolla ylhäällä? Palaa kaikki. Mä en voi nyt kääntää tätä. Siivotaan nää pois. Joo, nyt on kaikki valot päällä. Niin loistava. Hei, kiitos kun sareette liveä. Kyllä on niin paljon hienoa. Kyllä kannatti tuoda tää tänne. No juu, saatiin se nyt sit. Jerski sanoi, osaisiko itekin pistää hihat yhtä nätisti. Joo no, harjoittelu tekee mestari ja tääkään nyt ei vielä ollut se ehkä kaikista siistein mahdollinen, mutta niin suht siististä nää saatiin. Ja tietenkin se näyttää hyvältä tällä puolelta ja sit jos tätä ei hirveästi availettaisi, niin tännekin voisi ehkä lisää vielä vähän tarranauhaa, niin sit toi olisi vielä vähän siistimpi. Mä tosiaan leikkasin ne
irti nyt näin se Kopan kontrollerin johdot, niin niitä ei nyt vahingossa kytketä sit takaisin, kun siinä vähän näkyy, että vähän otti Sieltä tulee. Siinä. Siellä on vielä lisätukeakin vai? Se on heitetty kuljetuksen ajaksi. Niin joo. Loistavaa. Täällä on tämmönen vanha tuttu jostain aikaisemmasta striimiltä. Eli me vaihdetaan. Mä otan melkein näyttiksä irti tästä näin, niin meillä on vähän enemmän tilaa. Tässä on 3060 Ti Strixi. Se muuten tippui se backplate tonne, kun AM4 nämä backplatet tippuu. Hyvät tahnat oli, kun lähti helposti irti jäähdytin. Siinä on uusi prossu. Sitten meillä on uusi jäähdytin. Mä vedin sellaista 5-7, vähän kipeä tuo variston. Ja irti. Se on ollut kyllä semmoinen. 2 ruuvi paikallaan hienosti noin. Virrat päälle. Ja valot syttyy. Siellä onkin täysvalkoinen näköjään tällä hetkellä. Kuvaakin tulloon. Onko siellä BitLocker? Oh no. Mitäs meillä on vaihtoehtoja? Windowsin uudelleen asennus. Se on se, minkä mä pystyn tekemään ainakin. Tehdään se. Jollei se mitään tärkeää. Ei oo. No sit me tehdään se. Joo, ei siellä ole mitään. Siis siellä on, me saadaan hommattua pelit ja kaikki imutettua takaisin mitä tarvitsee. Niin, ja nehän nyt on pilvipalvelusta tallennukset pääasiassa yleensä. Tehdään se sit joo. Siinä ei me. Se on puolen tunnin homma. Juu. Meillä tiputtais kyllä. Noniin, nyt me ollaan, nyt se meni oikein. Nyt laitetaan 25H2, Putin normal mode. Ja nyt me saadaan UEFI-modella toi Windows menee sisään. Jaha, sit taas jatkuu. Päivitykset mennyt. Oho, sehän skaalautus hetkeksi, oli ihan zoomattu tonne noin. Jaha, nyt se jo trotlas toi. Mitäs lämpöä noi oikein on? 110. Oh no. Joo, tää emolevy ei kyllä oikein näköjään pysty syöttämään noita vatteja tästä täydellä rasituksella. Ainahan me voidaan vaihtaa emolle. Niin, se on sit se. Mikähänlainen olisi hyvä? Oikeastaan semmonen esimerkiksi Asuksen Tuffi B550. Se perusmalli niin on ihan jees. Ihan se ATX-malli. Se on ainakin semmonen, missä on tosi hyvä virransyöttö. Ei se vaan riitä tohon, että se sais oikeesti täysin virtoja sinne. Kun se trotlaa saman tien. Se on niinku 5 sekuntia ja emolevy. No, ei mä työtä virtaa. Tähän seuraavaan koneeseen aloitetaan BIOSsi. Missä Filippiineen me nyt taas ollaankaan? Siellä on 3002 uusin BIOSsi. Kettu sanoo, kyllä nyt on 2 tonnin mopo hyvissä käsissä. Joo, kyllä. Ja niin, tää on nyt tosiaan Z890, niin ei edes pureta tuota tiedostoa, koska se vaatii kaiken päivittämistä varten koko chippitiedoston. Purkaa sen itse sit tuolla. Kopyto BIOS kansio, noin. Sitten se on ladattu, niin voi laittaa poisia. Sulla on muuten täällä peeling-feelingi vielä tässä näytöohjelmassa. Siis tämmönen suojata muovi tässä näin. Pois vaan, sä oot kunnia oikein. Täällä on kato Asuksen päällä. Heipä hei Arkkupakastin. Onks täällä muuten, mitäs täällä on nämä asetukset, niin tällä näkee helposti. Vetää defaultit ja sitten on aha, ei täällä on, tää on ihan täysin vakioasetuksilla periaatteessa tää. Mä yritin yhtä väliin päivittää sitä BIOSia, mutta se teki eka jotain, mutta sit se mun mielestä heitti jonkun failua sen jälkeen. Juu, se on siis, jos sit sä otat sitä koko chippifailia tonne tikulle, jos sä purat sen niinku vanha, niin se, nää Z890 haluaa sen koko chipin. Noniin, sit lähtee ME Firmware sinne päivitykseen. No niin, nyt on uusin versio ja se ei valittanut mitään tosta. XMP2 oli sellainen, että se lataa koko sen profiilin sen sijaan, että niinku, ykkönen on semmonen, että se yleensä lataa emolevyn muistista enemmän. Optimointeja, niin tää on yleensä vakaampi tää. Joo, katsotaanko mistä toista puolta, katsotaan nämä valot lähtee ja sitten jos katsotaan noita tuulettimia vielä vähän, niin joo. Mä mietin, että kun tässä ei ole mitään kohtaakaan, missä niitä yltäisi, toi on niinku lähin.
Onkohan se ikinä ollut kiinni? Joo. Tämä näyttää ihan jykevältä. Nää on ihan jees tuulettimet kyllä. Toki tonne taakse mahtuu vasta 120, mutta tonne pohjaan menis. Mut se on sitten tän näköinen. Taakse. Joo, kaikki käy. Tää on ihan uusi. Nää on vähän semmosia, että nääkin tuppaa ehkä rikkoutumaan jonkun ajan jälkeen, mutta niin sit se voi vaan ottaa pois. Tää nyt ei maksa mitään. Joo, no siis saat toteuttaa itseäsi, jos haluat. Laitetaan mustat tuulettimet nyt lisäksi vielä. Mikäs siinä? Itse asiassa, mehän voidaan, toi varmaan riittää, jos mä laitan tän johdon tonne yläosaan. Niin niin sit mä saan, joo, tehdään sillä lailla. Nyt mä keksin. Hei, tietäjä, Niin. Tuolta. Yhdistetään nämä johdot toisiinsa, niin jos mä kaatuisin kovaa, niin se kiparansa pintaan. Se estää mitään. itse asiassa sen saisi varmaan täältä emolevyn takaa tän, jos tossa ei oo mitään sillä pintaliitoskomppare tossa takana. Et vähän ahtaa oloinen. Noniin. Ja kuitenkin on nyt silleen, että Noniin, se on kytketty sitten se. tai sillä tuli jotenkin erilainen. Tuolla noin hyvin. Mitä mummot syövät? Mulla oli itse asiassa semmonen marsu jossain kohtaa, minkä nimi oli mummo. Se söi ainakin kasviksi ja porkkanoja vai mitä kaikkea marsut nyt söikään. Nyt on vähän aikaa. White Ghost! Ei, no voit sä sinnekin tulla. Mitäs kato? Siellä onkin... Hei, kiitos. Nyt mä en näe mitään ja kamera ei näe mitään. Tässä on Kimpula. Hei, kaikki mun 5 katsojaa. Tässä on Kimpula. Menkää kattoo Kimpulankin juttuja. Jep, vitsistä löytyy Kimpula 2. Vitsistä? Jeps. Me striimataan ihan eri alustoilla. Minne sä oot menossa sitten? Sä oot YouTubessa. Mä striimaan TikTokkiin. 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 Löytyy mulla TikTokkiin, mutta siellä ei vielä mitään ollut. Meidän pitää pelata arkkiin. Joo, siis kyllä mä varmaan menen sen Ei, tää on kyllä, tää on ihan tässä, miksi kaikki menee pieleen, koska täällä se on viihdyttävää, siis tämä, kyllä, vähän niinku ne savut tuli täällä näin tänään, tää on. Joo, se oli niin rekeä, mä olin silleen, että joo, savu helvetessä, vai totesin tuolla, savu helvetessä, kun tarkistamme kytkenä. Sitten se oli silleen, savua, voi se vaat, ei voi olla. Liian pitkään lukenut. Ehkä. Onko se mun juotavaa vai? Kiitos. Giga Chat Miko. Mistä toi nyt tuli? Ok. Ja me tehtiin Ossinkaan vähän vaihtokauppaa. Mä saan laittaa ton seinälle ja Ossi sai R9 250X Matrixin. kyllä. Ja sit sä sait kuljetuksen kotelolle. Niin, tein 25 kilon kotelo. Jep. Terävä leuka. Sama. Onks mun terävä leuka? On. Sillä voisi vaikka tähän reijään. Voit leikkaa chatilta katoa. Sä voit korostaa mun leukaa sit varmaan sen kynän kanssa. Joo. Mä voin korottaa tehdä tosta navettaa. Sitten sä otat sen Ossin laukun. Sitten se voi kävellä teeks tälleen näin. Joo. Tää taitaa olla aitoa nahkaa. Oot silleen. Mulla on se näppäinhattu varten tuolta taskussa. Mites me laitettais tää nätiimmin tähän näin? Mä en oo kyllä oikein tyytyväinen tähän näin. Pitäis mulla laittaa vaan jatkojohto tähän? On se nyt sen verran rumaa tossa kuitenkin, että on se nyt vähän semmonen pilaton fiiliksen tosta saman tien. Katsotaas. Mulla on täällä tää mun oma laatikkovalo, joka tippus tänne, niin enpä jaksanut siirtää sit. Niin tuolla mun Noctua jatkopussi. Menemään. Ja tää on tosi tärkeää, että tää tuuletin menee täysin omaan liitäntäänsä, koska tää on 2500 RPM, mikä on ihan pirust kovempi kuin moni noista muusta. Niin kunnon asunnon välittäjän laukku ja tyylikäs ompi. Se on niin helppo. Voi kantaa kaiken siellä. Niin. Mulla on siellä niin paljon roinaa. Akkupankit, laturit, kaikki. Ylimääräiset mikrofonit, kaikki tommoset. Se on hyvä. Ja mä kannan tuota jäätävää reppuun, niin ei nähdään myöhemmin. Mä hyvä, että joku muu hoitaa nämä asennukset. Niin, mä oon joka vuosi ollut täällä hoitamassa Gimsin puolella sitten. Nyt mä oon täällä itse.
Mä löysin mun nippusiteetkin vahingossa. Mulla on 3 laatikkoa tavaraa, niin mulla on kaikki hukas tästä näin. Joo. Joo, niin 34 sit varmaan semmonen. Onko se semmonen 2560 kertaa 1440? Onko semmonen 3440 kertaa 1440? Varmaankin. Niitä ne useimmat on. Se on 2K siis. Joo, sit se on varmaan just se reso. Hei, mut hei, nyt palaa valot. Kaikki valot, tuulettimet pyörii. Kattovalotkin tulee sieltä. Tonne ei tarvii missään kohtaa pyöriä läheskään täysillä, ne tuotaan tänne vaan, että se ei pyöri missään kohtaa siellä. Hävisikö se? PCI Data Acquisition ja Signal Processing. Joku heittää vielä kalaksi. Oho! Rouskikin laittoi 200 ruusua. Oh my god! Kiitos! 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 PCI Data Signal Acquisition and Signal Processing Controller. Intel Chipset Device Software. Ja kokeillaan lataa se. Sussetuu! Roos kysyy, mistä puhe. Me päivitellään tästä näitä tajureita tähän koneeseen vielä, mihin mä laitoin näitä tuulettimiin. Ja Hei, nyt ne on täällä, nyt on kaikki. Kato, millainen kasa näitä on täällä nyt yhtäkkiä. Avautus vähän. Mutta jo nää muut täällä, niin nää on Apple-juttuja aika varmasti pelkästään. Sulla on vissi iPhone, niin sen lykkää kiinni, niin sit sinne tulee noita. Sit meillä alkaakin se emolevyn vaihto seuraavaksi. Kyllä. Hei, mitäs tuulettimet myy? Siis ei oikeesti näin niinku... Näillä ei oo mulla mitään arvoa, mulla ihan oikeesti ihan jäätävä kasa. Niin se, että sä laitoit nyt tuollekin noit, ja se varmaan tuu seuraavaan mun striimeihin jossain kohtaa lisää, niin se riittää mulla aivan loistavasti. Tää oikeesti, kun en mä oo täällä tekemässä mitään rahaa, vaan pitää hauskaa täällä kirjaimellisesti. Mun mielestä sellaista tavalla aika pistää hyvä kiertämään niin sanotusti. Joo. On kone kylkännyt 2 kertaa tänään. Joo. On se. Joo. Tosi paljon jotenkin sen, että se ei yhtään virtaa, että vanhaa Divinity on Original Sin. Okei, onko se siis niin, onko se vaan sammunut suoraan? Ihan pustaksi vaan. Se vaan sammuu. Ja sit se käynnistyy uudestaan. Virta lähdee eikeistä. Okei. Mä käyn ostaa virtaa. Joo. Onko se ehdotus, mä käyn kattelemaan tuota? Vähintään 850 wattinen ja 80 plus goldi. Ja me päivitettiin hänelle eilen ne palikat, niin siinä oli vähän kuin 650 wattinen. Sitten oli taas sama prossu kuin sulla toi 265K ja niin sit se on 3070, niin mä sanoin, että se on vähän siinä, että jos käy, niin sit tietää, että sit se on liian pieni, niin sit vaihdetaan. Omassa koneessa on Windows 1 lumea. Joo. Ennenkin. Nää on kaksipuolisella teipillä nää tuulettimet täällä, niin tää on vähän... Irtoo! Kyllä muuten on piukassa. Me voitais pitää niissä vähän pysyä paikallaan. Ja ottaaks kuinka paljon? Ehkä vähän. Nyt se meni niinku tosta läpi. Se on vieläkin kiinni siinä. Se on niinku halki toi tuulettimen runko tuolla, mutta se nyt ei pyöri. Nää on siis pelkästään valoja varten nää tuulettimet täällä. Please, come out. Mä oon tän ite laittanut tänne vähän Oho. Toi on ihan uskomattoman kovin tää. No niin, nyt me päästään ruuveihin käsiksi. Pitäisikö meidän tehdä toi melkein ensin? Toi on niin paljon nopeampi kuin tää juttu, niin nyt me melkein tehdään se eka. Okei. Mä veikkaan, että Sitten se on 20 pinnan alle. 140. Ei ollut paha hinta. No 140 on kuulostaa ihan oikein hyvältä hinnalta. Jos täällä on vaan kaikki kaapelit. Toivottavasti on GX-tonninen. Nää on hyviä. Mitä kuppaa? Ja Kuppa. Define R5. Toi oli R4. Siinä ei ole mitään tukea vesijäähdytyksellä. Niin aivan joo. Kyllä siitä on. Niin joo, kun toi radiaattori tungettiin tonne, missä oli noi Joo, kiintolevyt tilalla. tonne ihan eteen. Aivan. Tää on myös kiva, kun on silleen vähän vanhempaa sukupolvea, niin tykkää, että se on musta ja hiljaa. Se ei tarvitse olla mitään, ei tarvitse olla yhtään valoa. Tää on vähän kärsitty tähän, tää tuuletus on. Kato, kun meillä on, no joo,
kalliimpi malli ollut aikanaan tää virtalähde. Niin se oli modulaarinen, mikä ne sai tunnettua. Joo. Se, että kun noita on paljon halvempiakin malleja, niin toi on ollut sieltä vähän premiumimmasta päästä toi Prime-malli. Mulla itsellä meinaa tästä se 750 Platinum-malli ollut. Tai itse asiassa se on nykyään toskonen, se virtis. Tää oli muuten tämähän oli tän 30-sarjalaisen tää 16-pinninen. Niin tässä näissä uudemmissa on näissä Sense-pinnit tuossa, niin sitä ei saa tuohon kiinni. Eli meidän pakko laittaa tämän vanhan adapterin kanssa tonne. Okei. Se ei muuten se ei mene. Okei. Joo, se on fyysisesti erilainen, kun siellä on noin Sense-pinnit. Ne osuu tuossa PCB:hen, niin ei se mene kiinni edes sinne. Epi sanoikin tuolla, että näinkö minä Noctuan tornikuuleri? Joo, täällä on se G2 uutuus. Uutuus on kuule siellä, niin... Ja sit oli noin tuulettimet, mä otin irti. In search of incredible. Laitetaan noin paneelit kiinni, niin sitten ei enää. Nää muuten jäi näköjään ton kotelon nää kumitassut tonne. Ai vaimentimet. Jaa, mä uskon, että se hirveästi metelöi. Ei. Mä heitän ne nyt tonne Joo. kaapelia sekaan varmuudeksi, jos ne haluukin se laittaa sinne. Tää on hyvä, kun tääkin on seasonikin. Mulla on tähän ihan jäätävä kasa kaapeleja. Niin me otetaan ne kaikki käyttöön. Kuka se samaa kuin vanha tuo emo ja jäähäri, niin näyt pysyy koko perhe samassa kasassa. Jep. Mikä seasonikki tässä on? Tässä on joku hydromode. Hybrid mode. Se on toi on semmonen, mun mielestä oli se, joko se on koko ajan päällä se tuulatin tai sit se on sillä, että automaattisesti menee päälle, kun se on tarpeeksi lämmin. Se on. Sitten on jännää, mahdottaako ne mahtuu, kun nuo tuulattimet on tuolla ylhäällä. Ehkä meidän vaan järkeviä ottaa nuo tuulattimet tuolta kokonaan irti. Sitten se on niin paljon helpompaa. Tähän vaihtuu emuolevy, joo. Jos mä otan ton tuulettimen irti, se on helpompi sillä. Niin joo. Se on siinä vaan kiinni, eikä tosi jäähdyttimen itsessään. Tuttu klassikko emo tässä kohtaa, B550 plussa. Sitten siirtyy prosessori. Täällä on ne ruuvit, kun ei ole tässä emossa vielä ollut silotti paikallaan täällä valmiina, niin mä laitan nämä toisetkin valmiiksi tänne alle, tai siirretään tuohon päälle, mutta tänne sitten, niin sitten siellä on valmiin ruuvittu. Joskus muistikriisin jälkeen lisää muistia. Kyllä. No niin. Oho. Siellä on joku turnaus menossa vissiin. Kunnon elämys. Eikö meidän pitää ottaa irti toi toinenkin alatuulat, ei tää muuten tää ei kyllä mene. Ihan sisällä. Nyt meillä on vähän alempaa noi osa liittimistä, täytyy vähän vetää tonne. Rouskiperkä kysyy, onko Liali vai China Special Flekti? Nää on China Specialeja. China Special Flektejä on joo. Ja tosiaan näähän ei edes pyöri, tää on se kone mikä, no niin kato sieltä tuli. Hehkulamppu laittoi 101 plus 15 ja Olli laittoi perään 101 vielä, kiitos paljon. Onks tää nyt sponsorit vai nää kaverit kans sit? Mulla on näin hieno tää PC-klinikka pahvikin täällä, näin ettaa hieno. Epi sano, tästä tulee näin tuuletin kysymykset. Kato kun nää on tämmösiä roskistuulettimia, missä ei toimi nää pyöriminen oikein kovin hyvin. Mut näissä toimii ledit, niin me laitetaan nää vaan ledien takia tänne, ei minkään muun takia. Eli joo, nää on ledejä. Vähän niinku ledinauhoi. Niin sit se on niinku semmonen ihan täys paketti. Vaikka samat ominaisuudet, tehdään vähän pikkosentaan. Kyllä ois kaivannut, oli se HD 797. Sillä koitti kärvistä, mutta kyllä heti kun vaihtoi, sai sen pullokaulan pois. Niin. Ilmapeli. Joo. Ai niin joo. Tää. Vitsiläinen, meiltähän jäi Voi. Wifi päällä.
tuli pleikka Ja nämä oli kirjaimellisesti näköjään samat chipset-jäyrit, eli täällä periaatteessa on samat ajurit nyt, niin ei näitä siis tarvii asentaa. Wifi-kortti takas paikalleen tänne. Ei kun niin joo, se oli vielä se wifi. Ja tää on tää... Ei juri. Tää on tämmönen väsytystaktiikka tässä, mikä toimii. Se ottaa tonne emoon kiinni, mutta sen saa väsytettyä tästä silti pois. Joo. Come on. Lähde irti! Onko tehokas kone? 5800X ja 3060 Ti Strixi, et kyllä tää aika jeba kone on kyllä. Ykkösen antaa vähän periksi. Koitan väsyttää tätä bräkettiä täältä irti, että mä saan tuon wifi. No niin, nyt se lähti toinen noista. Sitten pitäisi olla, kääntää vähän tästä ylös alas. Niin. Noniin. Nyt se tuli tuolta. Kärsivällisyys palkittiin. Nonni. Ja itse pääsee hengittää nyt tässä näin, koska niitä Niin, todella siinä pitää on. enää olla. Tuossa on noin pari ruuvia. Joo, niin toi on toi. Otetaan tää vaan pois. Vedetään siihen pikaiset nipparit, niin eiköhän se saada. Eikä siinä mitään, meillä on Aimolla. Kato, tähän menee aika hyvin tälleen. Joo. Vetää se vaan läpi tuolta ylimmästä kerroksesta ja sit laittaa vaan tähän toiset, niin nehän pysyy siellä. Sä saat itses ja pätee. Se on hennes. Kiitoksia. Nyt ainakin vähän paremmin menee ilma sinne, minne pitääkin. Joo. On. Tossa on noi kumitatit, jos ne haluat ottaa vielä. Mä laitoin siis ton tuulettimen kiinni tuolla. Se mitä teet? Oho ja. Uusi päivä. Ja taas mennään. Tää ei kuulemma käynnisty. Taitaa olla edelleen sama juttu, että tää ei vaan niin saa mitään kuvaa täältä. Nyt me päästään tänne vapauttamaan prosessori vankeudestaan. Ihan cleaniltä näyttää kaikin puolin niin kuin pitääkin. Mutta joskus kun laittaa uudestaan paikalle, niin se saattaa auttaa tämmöisiä ongelmia. Niin mikä on aika randomia, mutta näin se voi joskus mennä, niin kokeillaan. Joo, sama juttu, ei se vieläkään. Ja jos painaa pohjassa, niin tää ei tarvitse siihenkään reagoida mitenkään. Itse asiassa, okei. Pohjaspainaminen toimii nyt. Mun mielestä se ei eilen toiminut. Batterivaihto. Niin tää otetaan se irti hetkeksi, että se muisti tyhjenee tuolta kokonaan tuolta emolevyltä, niin se saattaa ottaa. Täällä on myös tommoset pinnit tuolla alaosassa, tommonen CLRTC tosa noin. Niin sit kun sä laitat siihen ruuvimeisselin, niin periaatteessa se tekee saman asian. Sä yhdistät noin 2 pinniä, kun se, että sä otat batteri irti. Sitä kokeiltiin jo aikaisemmin, mutta kokeillaan nyt tätäkin vielä sit, kun ei se auttanut. Niin. Tuleeko yhdellä kammalla, pariston irrotuksella ja prossun riisiittauksella mitään eroa? Tää kone ei kyllä tee mitään. Tää ei aina mun laittais usernameen nyt välilyöntiäkään, selvä. Ei mitään taas kirjoittaa uudestaan, ei oo todellista. Maailman paras kirjautuminen kyllä tämmösessäkin setissä. Joo, noin ja sit. Joo, noin. Jokohan nyt. Noniin, tuleekohan mulle nyt sähköposti? Mä tein sen uudestaan. Jos mä kirjoitin mun sähköpostin vaikka väärin tai jotain, niin katsotaan. Joo, tää kone ei kyllä nyt vaikuta siltä, että tää haluaisi. Yksi mitä mä voisin tietty koittaa, mulla on tuolla yksi testi virtalähde. Jos me koitetaan virtalähde tähän näin vaihtaa, koska se saattaisi auttaa. Kokeillaan sitä, kun täällä on semmonen setti, että ei välttämättä voi hajota toi virtalähdekin joskus ja tuottaa tämmöstä. Mut joo, emolevyhän tai prossuhan toi nyt todennäköisemmin on.
Heipä hei. Eikö se ole nätti kone? Katsotteko te noin kanssa, kun siellä on kans tosi nättejä? Heipä hei! 10-20 tässä koko ajan. Ihan koko ajan. Ei oo tarvinnut kertaa. Noniin. Toiminut. Loistava juttu. Toi on tosi hyvä, että se oikeesti toimii nyt. Joo, tukkaama jossain. Joo. Ai että. Tyytyväisiä asiakkaita. Eilen kun laitettiin siihen yhteen koneeseen, missä oli ne punaiset ledit, noin tuulettimia lisää ja sitten päivitettiin ne BIOSit oikeaoppisesti kokonaan ja laitettiin vähän BIOS-asetukset, niin kaveri tuli kiittämään, että ei ole kertaakaan kaatunut kone ja tullut lisää FPS ja tosi sulavasti toimii nyt, että aivan loistava. Pam, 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 pam. Missä sun PS on? Tässä. Se on siinä. Mä laitoin testi PSUun, kun tässä on tän koneen oma PSU, niin mä laitoin tänne kiinni pelkästään 24-pinnisen ja ton prossun lisävirran. Täällä on tosiaan 9600 Ryzen toi. Mitä sä tökiit sitä siellä? Ja jos ei nyt kosketa, kun kone on päällä kuitenkin. No eikö ei saakkaan liittää täältä? Ei nyt liitellä mitään, annetaan alla kuule. Mr. Kontsamaster. Ei se kyllä no kokeillaan nyt vielä heipä hei Vargi, heipä hei Finnish Foxtekki. Loistava. Hei, meillä tulee näköjään lisää katsojia tänne kanssa. Hei, ihmeessä jakakaa tätä liveä, jos vaan suinkin jaksatte, viitsitte, niin niin. Sieltä pitäisi koht pitäisi tulla seuraava kone, niin noniin. Tähän. Koht pitäisi tulla seuraava kone, niin niin päästään sitä sitten ihmettelemään. Semmonen pelikone, kun siinäkin oli jotain ongelmia, että mahdollisesti pitää vähän BIOSia päivitellä sun muuta tämmöstä, niin katsotaan mitä sen kanssa tapahtuu sit, jos lähtee. Ai niin, ja sit sitä BIOS flashbackia me voidaan vielä koittaa kans. Näitä on aina yhtä mukava latailla näitä Asuksen sivuilta näitä juttuja, kun ei nää... Tää on turhaa usein vähän tämmönen. Pitääkö ne ohjeet tarkistaa, että miten toi oikeesti meni, että oliko se niin, että toi piti palaa. Onko toi joku errori, että se antoi ton tasaisen vihreän, olisiko se ollutkin sit niin, että se piti vilkkua jotenkin kovempaa tai jotain? Äijät! No niin. Missä se kone on? Sieltä se tulee! Oi! Äijä sai töitä. Täydelliseen aikaan. No mitä, kato nyt, siellä on mainokset ja kaikki, että on niin. Ja mulla on, eikö sä nähnyt mun koneet vielä? Kato noit. Ei edes kiinnosta. Ei, mä otan yksi kerrallaan. En mä tätä tarvii. Mulla on täällä omat piuhat. Monta konetta sulla oikein on tässä? 1, 2, 3, 4. Plus läppäri, plus Steam Deck. Oh yeah. No nyt meillä on aika hieno emolevy kyllä täällä näin. Oh no. Sulla on maailman huonoin rossujäähdyti. Näistä hajoaa kaikista pumppuja. Sulla on vielä kattoon asennettu se. Täällä on pumppu katossa. Se on korkeammassa kohdassa. Se on täynnä ilmaa ollut varmaan koko ajan. Et musta vähän tuntuu, että sulla on pumppu rikki. Se ei kuulosta hyvältä. Kuka tän asensi? Ei, mutta siis se... Ei, kun siis tää on näiden ominaisuus on se, että se hajoaa. Silloin kun me myytiin näitä joskus 4 vuotta sitten Gimsillä, niin mä vaihdoin niitä ihan hemmetisti myymälässä odottaessa näitä jäähdyttimiä. Yleensä johonkin toiseen malliin, koska ei vaan voinut suositella, kun se hajoaa. Niitä parhaimmillaan niin ne kesti jotain puoli vuotta mun mielestä. Mutta jotkut kesti vissiin vähän pidempään. Siis tää on joku 3-4 vuotta vanha. Et se, jos se vaan sammuu, niin, niin ehkä siinä on... Millä ohjelmalta te katsotte niitä lämpöjä? Siis BIOSissa. BIOSissa. Niin, eihän siinä ole rasitusta. Niin. Meillä oli just kato pelit, sit me mentiin suoraan BIOSiin. Niin, mutta se ehtii jäähtyä siinä kohtaa jo. Jäähtyykö se niin paljon? Joo. Okei. Jos sieltä kattos, niin... Ja se oli siellä siis 60 vai? 60 jotain ei taisi. Okei. Niinku No niin se kyllä indikoi sitä, että se on tää jäähdytin, mikä meillä on ongelma sitten tässä näin. Mitä sille voi edes tehdä? Vaihdetaan se uuteen, mutta testataan nyt varmuuden vuoksi vielä, niin nähdään, että se on oikeasti se. Joo. Mä oon aika varma, että se on nyt se ongelma, koska toi vaan on kaikki semmosia, että ne vaan hajoaa. Otetaan täys rasitus päälle, niin katsotaan miten meidän käy. Se on nyt 79 astetta. 11 700. Okei, tää on vanhempi. Kato. Instant 100 astetta. Tää on, Sitten kokeillaan tästä letkuista. Menee hetki aikaa.
Niin jos se laskee watteja koko ajan, se menee koko ajan alaspäin ja alaspäin. Se ei varmaan pitkään aikaa sulla antanut täysiä kelloja tohon noin. Et sulla on varmaan oikeesti niinku ihan pirusti ollut jo. Kokeile näitä letkuja. Tällä sä tiedät, että se pumppu on rikki. Kokeile sitä, vertaile niiden lämpötilaeroa, kun sä puristat. Niin, tästä tiedät sen, että se neste ei kierrä siellä, niin se pumppu on rikki. Eli juu. Toi on siis, tää on semmonen helppo kikka tietää tämä. Ja mulla on itse asiassa, me voidaan ottaa toi... Mitä täällä on pelattu? Niin siis, toi ei ole K-prossu, niin toi ei tiedäks vakiona vedä niin hirveästi virtaa. Niin tää niinku vaan... Se vaan sustainaa sitä niin kauan kuin se pystyy, kunnes se menee oikeasti siihen pisteeseen, että siinä niinku ei vaan pysty. Et se saattaa olla, että se neste kiertää siellä ihan vähän, mutta ei todellakaan tarpeeksi. Niin. Näyttikö se lämmöttää samalla, että mitäs sen hotspotti näyttää täällä siis lyhyesti. Sekin tätä nyt on 300 wattia. Niin tuolta näyttis pelkästään lämmöt sitten, niin tästä näkyy hotspottikin. 94 hotspottia, lämpötila 67. Niin tässä ei hirveän huono idea välttämättä olisi, jos laitetaan noita ahnat tuohon, kun tää taitaa olla ihan... Tässä ei kuitenkaan takuut enää ole tuossa kortissa varmaankaan. Ja se voidaan surutta avata ja vaihtaa ne samalla. Niin. Tää on kans vähän tämmönen jumimalli näköjään. Tää on perusasus, tän ikäiset asusemot, niin toi klipsu vaan tuppaa jäämään vähän kiinni. Se ei oikein halua lähteä sieltä. Varmaan laittaa vähän takaisinpäin ja... Noin, nyt se naksahti. Tää on vähän tämmönen, että vaatii tommoista oikeaan suuntaan menevää väkivaltaa, niin sit se suostuu tulemaan. Tänne ei oo kertynyt pölyä oikeastaan yhtään tonne siiliin, et kaikki on tossa päällä vaan, parempi niin päin. Ja tää on nyt sit Z590 Wifi Gundam Edition. Kyllä vissiin pääsee. Voi olla, että on ihan Oho! Sitä ei ole muuten varmaan avattu hetkeen. Mut siis, siinä on kyllä se, että tää ei ole ainakaan mitenkään vapetettu tai tupakoitu tää kone. Se olisi paljon pahempi silloin. No, mutta tää on aika paloturvallisuusriski. No se voi ehkä pikkuhiljaa alkaa olemaan jo. Ja siis tämmöstähän se on, kun tässä ei mitään filtteriä edes muuta kuin toi verkko tossa. Niin. Sitten kun ei ole semmoista sticky-filtteriä, niin sitten menee tonne ja muualla koteloon. Niin. Mennään konepaikin testanut. Imuri saisi olla mukana, melkein joo. Tiedätkö mistä sain tän jalan? Mä sain sen kaverilta, kun mä tein sille putket koneeseen. Me striimattiin se niin koko hommeli Jimsin tiloissa silloin ja no hänellä ei ole rahaa antaa, mutta käykö jos sä otat kun telineen? Hyvä diili. Jep. Mä olin siellä muutenkin rakkaudesta lajia tekemässä. Tehtiin työpäivän jälkeen 2 päivänä 4 tuntia sitä siellä, tai 3 jopa. Sitten meni puoli vuotta, niin me hoidetaan koppa, tehdään uudet putket taas. Sitten mä olin taas tekemässä siellä 3 iltapäivänä. Sitten on noin LED-piuhat vielä tästä. Ne menee tonne, okei. Toi. Melkein kaikki piuhat muistin ottaa irti, mutta en ihan. Se on tuolla sitten, saadaan toi irti. Noin. Tuleeko kattoon tuulettimia? Hei, voidaan me varmaan laittaa. Itse asiassa voidaanhan me laittaa ne tästä jos ne tuulettimet takas kattoon, että sehän me voidaan tehdä jo. Sitten ei menetä niitä valoja niin paljon kuitenkaan. Tää kuitenkin valothan on tärkein osa koneessa, vai miten se meni? Ja mä itse asiassa löysin sen syyn, miksi sun etutuuletin ei toimi. Tää on vaan irti tää piuha. Mä laitan sen takaisin, niin se varmaan alkaa pyörimään. 850 goldi. No itse asiassa virtalähteisiä ei oo yhtään pölyä. Ne on jäänyt tonne filtteriin. Aika hyvin kyllä. Vois melkein tehdä semmosen vähän paremman putsaksi. Jos mä otan koko emolevy vaan irti, niin voitte käydä sit vähän puhaltella tätä koteloa tuossa ulkopuolella. Joo. Kyllä tää kontakti on selkeästi ollut kuitenkin, että kyllä se tahna tohon on levittynyt. Niin sillä ihan nice. Tänne on vähän kertynyt sit pölyä tonne väliin. Suojaa tästä samalla tavalla kuin tuosta toisesta koneesta. Noin ikään. Nyt se on takas pohjassa. Sitten otetaan emoa vielä irti. Niin asennella. Oho! No joo, periaatteessa toimii näinkin nää Power LED-liittimet. Ne on niinku taas ns vanhoissa paikoissa. Mut joo, mehän kuuluis tohon vasemmalle ylös niinku oikeoppisesti.
Nämäkin ruuvit on vähän tällä löysällä, mutta se on toisaalta ehkä parempi kuin se, että ne olisi vedetty ihan hampaatirves piukkaa ja sitten näkyy kupari siellä. Niin parempi löysällä kuin liian piukas. Nyt tulee emolevy ulos. Saadaan ihailla tätä Gundam emoa kaikessa ylivalaistuneessa gloriudessaan. Otetaan tuosta toisesta emosta irti toi jäähdytin. Niin tämmönen tää on tää Noctua. Eikö se oo kaunis? No on. Tää on sit semmonen, että tää sit pyörii sul 20 vuotta tosiaan ilman mitään ongelmaa. Tää on luotettavin mahdollinen mitä löytyy basically. Täälläkin oli vielä tahnat ihan semi-ok kunnossa. Hei, teillä oli kaikilla ihan törkeä hienot cosplayt. Te olette niin melkein mun lempparitrio kyllä. Oikeesti siellä. Plus sit se Cyberpunk-hommeli oli kans tosi siistiä. Joo, tosi siistiä. Joo. Saanko mä näyttää teitä striimillä? Joo. Täällä on näin hienoja cosplayt. Ihan törkeä hienoa. Loistavaa. Tää tarkentaa selkeästi paremmin ihmisiin tää kamera kuin näihin tietokonekomponentteihin. Joo. Niin, totta. Niin se on muuten. Sit aina, nyt se tarkentaa tohon. Hyvä idea. Hei, samoin. Sieltä tulikin kommenttiikin, että upeat kossit on. Kyllä mä nyt vedän käsipeliä, kun on M3-ruuveja, niin tuon ruuvivääntimen kanssa käy helposti sillä, että menee väärällä jengällä. Sitten on iso operaatio. Muista ne Hei, hyvä Artsi! Muistuttaa vaan, että piti tuulettimet laittaa. Teillä on chatti tarkkana. Tää on vähän tämmöstä, meikäläinen vähän tämmöstä ADHD-hommaa tästä näin, kun ei muista puoliakaan mitä tässä puhuu, että pitäisi tehdä. Ja kyllä chatti muistuttaa sitten. Joo, laitetaan tuulettimet. Otetaan ne irti täältä näin. Jos mä vienkin tän kotiin, tän jäähdyttimen, ja mä avaan sen tyyliin, se voisi olla ihan hauska katsoa, miltä se näyttää tuolta sit, niinku tällä vuosien käytön jälkeen. Niin. Tulee hyvä video siitäkin. Siltä näyttää, kun koskaan jäähdytintä on kirjoitettu Niin. 3 vuotta. Toi vois muuten kans ehkä vähän putsata siitä vielä. Noin. Mä putsaan tästä nää tahnat ja heitän tonne mun lootaan, niin mä otankin tän mukaan. Voidaan vähän tutkia, mitä täältä MSI-jäähdyttimen sisältä löytyy jossain tulevalla streamilla kautta videolla. En tiedä kumman vielä teen tästä. No niin, se menee tonne ja ruuvit kiinni, niin nää pysyy hyvin kasassa tässä näin. Niin ei huku. Mulla on tää valaistu laatikko täällä näin. No niin. Oho, täällä on näiden rautalankojen kanssa yhdistetty näitä. Mä luulen, että näitä tämän koneen lämpöihin hirveästi vaikuta, mutta ne näyttää kivalta, niin vainot. Ai kuin se ei vaikuta? No siis kun täällä on niin isot tuulettimet edessä, ne puhaltaa tuolta läpi, että nää niinku ei nää oikein tuot lisäarvoa silloin. Joo. No, se on muuten Corsairin ruuvi, se on tommonen iso. Tääkin on Corsairin ruuvi. Tietää, että on vähän räplämmin koneita, kun tunnistaa ruuvitkin. Tää on Corsairin. Niin, joo. Siis kun ne tekee vaan ja ainoastaan noita, niitä tulee vaan noita isokantoisia, paksumpia ruuveja. Niin. Tääkin on, nää 3 on nyt Corsairin. Mä sanoin just sanoa, että on ruuvi. Tosiaan, 3070 Supreme. Ei kun 3070 Ti! Boostattu malli, oi. Tikkaria löytyy. Tartsona, mulla on kohta tunnin sauna ja lämmin, eikä malttanut mennä kun niin kiinnostava prokkis. Toi on paha. Harvoin tulee näin ruoasta. No niin, Philips 1. Ja mun mielestä tässä kortissa pitää todennäköisesti ottaa nämä kaikki. Jos nyt, joo. Se on tuo PCB tuolla välissä, niin täytyy nämä kaikki ottaa irti, nämä takapaneelin ruuvit, niin sitten se varmaan todennäköisesti lähtee sillä. Täällä on pari thermalpärit täällä takana, tämmösiä muovilla päällystettyjä, niin mä sanoin, että meidän ei tarvitse vaihtaa, koska meillä ei ensinnäkään ole päde ja toiseksi niin, no joo, ihan fine. Sitten otetaan tästä Korea ympäriltä tää 4 ruuvia. Katsotaanpa mitä täältä löytyy.
lähteekö sitä korttia ihan irti sit vaan suoraan, kun nämä on avannut kaikki. Ja tosiaan tällä varovasti avataan pikkuhiljaa joka puolelta, niin tääkin on varmaan täysin nikkelipäällistettyä kuparia, kun näin kivasti kiiltää tai jäähdytin. Niin. Noin. Sen kummemmin me ei tässä kohtaa lähdetä putsailemaan, että tää on nyt aivan riittävä. Sitten meillä on tosiaan Thermal Christin Hydronauttia. Mä levittelen sitä tähän vähän joka puolelle tällä tiellä. Sitä on mieluummin vähän liikaa kuin liian vähän, niin okei, nyt se menee. Piti ottaa vähän, tosi vähän pitää kiristää näitä nyt kaikkia ensin. Ja sit vasta alkaa kiristelemään tällä ristiin rastiin täältä. Muuten voi käydä niin, että kuuluu kräksiä ja menee rikki. Ja se ei olisi kauhean kivaa, kun kortit on niin kamalan kalliita nykyään. Kaapeli ja 2 kaapelia. Sitten meidän piti asentaa vielä tää näytöohjelmen tuki tänne näin. Tämähän on magneettinen. Se on tuolla kotelon pohjassa. Ja mitä Artsi laittaa, että tietokone vähän kuin koditon ihminen. Hengissä pelkällä pyhällä hengellä. Vähän pölyä pois. Jep, se kans. Niin kytkiks mä noi tuulet? En mä tykkää noita tuulettimia vielä. Kytketäs nää. Niillä on tää jakopalikka tässä, niin laitetaan se tänne. Sä saat tonne emolevyn alaosaan kiinni nämä. Niin. Tässä on nyt RGB:t mä kytkin, mut en PVM. Ja jos se liikkuu, niin tarkistaa sillä, että tää pyörii tää tuuletin täältä. Tämähän on aika lähellä tää tuuletin tosta. Kokeilee sormella, että se pääsee pyörimään vaan. Joo. Ja sit jos sieltä kuuluu semmoista ääntä, että tuuletin osuu johonkin, niin sit se on todennäköisesti toi sitten. No niin, se riitti hyvin toi johto tonne. Vedetään näitä pikkasen nippuun tässä nopeasti vaan. Ruusuun lisäksi. Nyt on mennyt tavoitekin rikki. 1750 on jo täynnä siellä. Isot kiitokset kaikille lahjoittajille. Saa mennä lounaa ostamaan näin rahoja. Sitten Ollilta tulee sieltä vielä lisää. Stevie Wingmanit laskee ylöspäin. 40 jo. 50. 60. 230. 240. 250. Toinen 250 sieltä perään. Superiso kiitos. Ja sitten ihmetellään, miksi TikTok jäädyttää giftit. Hehkulamppuleita 100 heti perään, tuolta konfetit tuli sieltä. 2 tonnia täynnä sieltä, niin oi. Isot kiitokset kaikille. Pidetään sitä tuhoa ja sitten vielä toisella puolella. Sitten me ihmetellään, kun tää ei käynnistykään nyt. Tämän jälkeen, kun johdot on vähän niputettu täällä kaikkea, niin ja laitetaan ne etupuolella kanssa, kato näitä Jymmu-logoja. Näyttikö se johtoihin? Semmosta. Kokeillaan, lähteekö tää käyntiin vielä nyt tämän huollon jälkeen, kun näyttiksenkin vaihdettu tahnat ja näin. Ja sitten testaillaan, mitä meidän lämmöt parani, kun sehän oli saman tien 100 asteessa rasituksessa se prossu, niin olisikohan nyt vähän alempana 11 700 F-lämmöt. Sitten on koneessa kortti, painetaan virras päälle. Ai niin joo, virtanappi on hyvä kytkeä, ei se muuten toimi. Kato mikä jäähdytin täällä kaverilla oli tässä näin. Tunnistaako hän? Mikä Joo. se on? MSI Mäkin roska. Niin. Se on aina paskana. Niin. Arvaa, oliko se paskana? No, oliks tumppu paskana? No kyllä. No niin. Mä lyön vetoa, että jos ton avaa. Kato mikä siellä nyt on. No niin. Se on se mikä tuli tuossa lahjoituksena, niin mä laitan sen sinne. No uittu. Niin on. Meneekö muuten sivupane? Menee, ei oo Menee, ei oo ongelma. Mut siis teidän pitää avaa toi pumppu. Mä otan sen kotiin ja mä avaan sen sieltä. Mä veikkaan, että siellä on palasia. Niin mäkin. Siis tästä hajoaa aina ne propellit, Joo. sitten ne on tuolla Joo. tukossa. Siis mä oon näitä vaihtanut elämässäni. Mä en edes osaa sanoa, kuinka Niin, monta. sama. Ne on aina paskana. Se oli tiiäks kun mä näin sen tässä pöydässä, että jahas, mä tiedän missä on ongelma. Sitten se on sellainen, että se saattaa hetken toimia, jos sille tekee näin. Niin, joo. Kun se lähtee tukka sieltä, että se on taas tukossa. Monesti tein silleen, että mä flippasin tietokoneita, niin mä aina katsoin PC:tä, missä on nää. Joo. Että oli myydään rikkinäinen tietokone, mä aina Joo. ostin, mä vaihdan tän. Ja se Joo. oli siinä. Jep. Oli kasauskoulu. Toi onkin muuten Hyvä. hyvä. Kasauskoulu. 12 kohtia. Ei vittu. Ai kato, tuolta toi. No katos nyt. Päälle. Ei mene. Lähtee se. Vihreä. No niin, siellä on vihreät ledit. Havaitsemme savua. Älä jupsaa. Tuleeko meille kuvakas näyttö? Okei, siellä on noi boot-ledit, se käy niitä läpi siellä.
VGA Puuttiledi tuli. Ja tuleeko kuvaahan sitten se sieltä tulee heti perässä. Täällä on niin hieno tää Asuksen X Gundam logo, mikä meni 2 sekunnissa pois. Se puuttas nopeasti. Paljon nopeammin kuin aikaisemmin. Joo, nyt siellä on jäähdytin. Toisin kuin ennen. No niin, sit vaan PIN-koodit sisään ja ajetaan vähän samoin testejä. Mut näin muuten noi kattoledit ei oo päällä. Katsotaan, jos me saadaan nekin toimimaan. Näitä on kuitenkin hyvä räplää tässä samalla näitä settejä, niin mihin mä olin nyt sen kytkenyt? Että mä oon kytkenyt nyt niinku ympyrään näitä pyörimään. Niin. Mä kytkin nää toisiinsa. Eihän tää tällä ei toimi. Eihän tää tällä ei toimi. Se yhdistää kaikki ne punaisen, vihreän ja sinisen, niin sit tulee tommonen noin valkoinen. Joo. Kato, onks nyt on katto tullut kans? No niin, ja nyt tuli alas. Mut siinä on, nyt se on valkoisena sen verran Eikö okei, nyt se korjaa. Miten jos me nyt testataan, että keittääks tää brokko vai tehdään näin? Testataan. Kato, nyt se vai. Hei Mikko, se ei pyöri. No, sulla on sormi, ota sormi pois. Tuo on hieno. Tää on OCCT päällä. Katsotaan, onks saman tien 100 asteessa taas niinku viimeksi. Aika seksit noin ramit. Ei ole mitään järkeä. Mä käännän tän takas ympäri, niin kaikki muutkin näkee tän valoloiston, mitä täällä on. Oi että, kun on hieno. Alle GPT-valoja. Oho, mulla on näppiksen päällä kotelo. Sellainen kone tuli, kuulkaas. Nyt on napis valot ja niin emo ja nyt näyttis BIOS-päivitys kehi. Ai niin, BIOS-päivitys me voidaan kyllä tehdä vielä. Sitten katsotaan nyt näitä lämpöjä eka. Kato, siellä on ainakin 29 astetta nyt. Lyödään se rasitus päälle. 100 melkein. No, onko yllä? 37. Tuossa 77, noniin. Noniin, nyt näyttää. Se tekee jotain. Se vetää 200 wattia toi prossu. Se oli viimeksi 90 heti. Mikä prosessi siellä on? 11700F. Se on ihan hyvä. Ja siis 3070 Ti parina, niin ei se tarvii senkaan sen tehokkaampaa. No, myös parempi sen parempi. No niin. Mulla itselläkin kiinteisteli. 88, 211 wattia, se vaan boostaa lisää. Kato, sulla oli alle 3 GHz viimeksi tästä testistä, nyt on 4,4. Mä luulen, että tässä on pieni ero kyllä suorituskyvyssä. Ihan mahtavaa. Ja sit katsotaan, mitä toi näyttis sanoo. Näyttiksen lämmö tippus 6.7 6.2 ja hotspotti tippus 9.4 7.3. Eli tuli ihan loistava parannus näyttikselle myös. Jumalauta. Ihan törkeä iso päivitys. No niin. Katsotaan täältä nyt samalla sit tää on paljon responsiivisempi tää kone. Katsotaan tää Device Manager. Sun muuten puuttuu ajureikin täältä ihan reippaasti. Mennään päivittää BIOS ja haetaan uusimmat ajurit tähän sit vielä. Kato, tää on se englanninkielinen sivu. Nyt ei olla jossain Filippiineillä niin kuin joka ikinen aikaisempi kerta. Täältä BIOS and firmware. Täällä taas Asuksen sivut lagailee. Me otetaan uusin ei-beta BIOS vuodelta 23. Täällä on vuodelta 26. Update Intel Microcode System Performance Device Compatibility. Haluatko sä beta BIOSin tältä vuodelta vai haluatko sä virallisen version vuodelta 23, mikä ei ole beta-versio? Mitä sä suosittelisit? Niinku safeimpää ottaa? No siis periaatteessa toi on safeimpi toi ei-beta. Ne on niinku varmasti niinku isommin testattuja, mutta toisaalta on niin paljon uudempi, että ehkä fiksumpi ottaa beta. Oho, onks Artsi lähettänyt lisää? Artsi lähettänyt kans lahjoituksia, Olli lähettänyt lahjoituksia, kato lisää vielä kans. Joo, nää on uusia lahjoituksia. Kiitos paljon. Iso kiitos lahjoittajille jälleen kerran. Oho, tää on väärinpäin. Noin. Tikku kiinni. Sitten menen vaan tuolta painamaan BIOS-päivityksen päälle. Eli F7 painetaan. Ja tool-välilehti, Edge Flash Update Utility ja... Eihän sulla BitLockeri tossa varmaan ollut? Ei varmaan. Ei sillä mitään väliä. No sanotaan Windowsit uusiksi vaan, jos se menee lukkoon. Nyt menee beta BIOS sisään. Joo, villin. No puutahan leppuu ja kaikkea. Noniin.
Nyt menee sisään sit. Täällä on tosiaan 1017 biossi. Vois tsekkaa sen miltä vuodelta. Mä luulin, että mua kutsuttiin, mut siellä vaan kerrotaan mun koneesta. Mä katson miltä vuodelta toi on toi vanha biossi. Se ei edes oo täällä enää. Mut se on vuodelta 21 ollut. Mut se, että se ei oo tuolla, niin se tarkoittaa, että se ei välttämättä ollut paras versio. Jep. Hei! Olli, iso kiitos. Sieltä tulee taas 244 ruusua näköjään. Kiitos paljon. Meneeköhän? Pohjas, joo. Nyt se on pois päältä. Toki sit valot ja emolevyyn näyttikseen ja tuohon muuhun, mutta nää tuulettimet saa nyt tolleen. Tämmösiä hienoja LED-modeja löytyy. Diskoa löytyy. Valoja. Oi! Nyt on hieno. Kaikki valot menee ympärää siellä. Piu. No niin, siellä menee palkit eteenpäin. 30 pinnaa ja suurin piirtein. Piakkavis mennyt läpi, loistavaa. Nää biossia laittaa asetukset. Hetkonen. Sulla on 2 kampaa siellä on 16 gigaa. Onks nää... Hei, sulla on varmaan feikkikammat tuolla. What? Mikä on feikkikammat? Sulla on siis semmoset lisäkammat tuolla, missä on vaan valot. Toi kaksi niistä kammoista. 2 on oikeat kampaa ja 2 on semmosia feikkikampoja. Hyvin todella, koska täällä nää on näitä gigabaitin kampoja. Näistä oli kans semmosia settejä, missä on niinku... Tärkeä nois. No saat valoa lisää. Mut niin siis, oota, missä ne näkyy? Siis ne ei näy siellä. Sulla on vaan 2 kampaa näkyvissä. Ossi, täällä on feikkikammat. Täällä on 2 kampaa feikkejä ja 2 oikeet. Mä luulin, että silloin aitoi kampoja. Niin. Kato, siellä biosissa näkyy vain 2. Mikä nopeus? No nyt jo XMP, katsotaan. Mielestäni oli 3600. Light Tweaker, Overclock Tuner, XMP 2. Joo, 3600. Joo, 3600. Gigabaitin kammat. Niin on, sen mä huomaan, ne aarukset. XMP 2 oikeastaan vaan päälle, muuta ei tarvinnut muuttaakaan tuolta oikeastaan. Sitten mennään asentamaan vielä ajureita, eli mä tarvitsen nettiviuhan täältä. Oot sä nähnyt sitä? Mä en näe. Voit sä näyttää sitä? Siis Ossi vaan lähettää sitä vähän väliin. Aina jos se lähettää se mulle viesti, niin mä en koskaan vastaa sitä. Onko se Jussin tekemästä digikamu fotosta? Siis se on niinku AI väännetty. Pistää tuossa kuvas jonkun aikaa. Noniin. Siellä on chipsetti sisällä. Niin, se lähettää mulle aina. Se lähettää niin mä aina Jussille silleen snapista tälleen. Ja sitten tuolta laitan vaan. Se lähettää mullekin koko ajan. Sitten on kos tää. Et se on niinku minä X sinä. Joo, kans. No niin hyvät viikset. Ja sitten on minä X Veikko. Tota mä en oo nähnyt ennen. En mäkään. Sitten on minä X. Toi Niko. Ja tää oli jossain toi sinä X Miiko. Mikä voi? Se on sinä X Jussi. Nyt meillä on kaikki ajurit. Loistavaa. Eee, we did it. Team effort. On nyt valmis. Mä sanon sen. Asenna sinne myös armor crate. Joo, ei tarvii asentaa armor cratea, kun siellä on tasa yksi asuskomponentti. Se on emolevi, missä ei ole mitään lisävaloja kiinni jne. Se on, sähän tykkäät noista rainbow-väreistä tosta niin muisteissa. Ei me asenneta mitään softia. Mä otan muistin kerrankin ottaa ajoista tän vastaanottimen tuolta. Tai jäänyt joka ikisen koneeseen kiinni, kun tässä on ollut. Oon vasta nyt ennenkin. Ei, siis mä oon ehtinyt huutamaan tästä. Se oli semmoinen siellä Ruotsissa. Täällähän ei saa jakaa tarroja, mutta jos me liimataan ne saman tien, niin ne ei mene väärin paikkoihin, niin silloinhan se on ihan ok. Täällä on kato tommosia Jimsi-tarroja on. Sitten täällä on kato, tossa olisi vähän tommosia kivoja Pokemon-tarroja. Ja Tää on aika sökös. sitä valaistus vähän hankala, kun ylivalottuu niin virusti. Katsotaan. Tossa on kato vähän rock-gitarraa. Tossa on maailman halvimman näppiksen tarroja. Pomppitarroja. Rokkat-tarroja. Tuffitarroja.
Jotain tommosia kanatarroja. Kana. Nyt on hieno. Nyt on. Pandatarra. Kato, Tesla Owners Club Finland. Ota se. Sun pitää ottaa se. Tähän ihan keskelle. Sinä hyödyt siitä, mitä Jims tietää. Oi, Ninja siellä. Kyllä nyt tulee hyvä. Jartsi sanoo, sun pitäisi joku koppa laittaa täyteen noita tarroja, niin tulisi pähe. Juu, siis tää mun oma koneeseen mun on tarkoitus laittaa toi etupaneeli, kun se on ihan tyhjä. Siellä on vain yksi Jims-tarra, niin siihen pitäisi kyllä laittaa. Mut sitä ei nyt voi oikein tehdä, kun tää vähän hankalasti tää setuppi tässä muuten. Niin. Tuliks tarpeeksi vai? Joo, eiköhän nää riitä. Okei. Et sä halunnut tätä Tesla-tarraa? Tesla-hommata. Alright. Ei kai siinä, se on varmaan valmis sitten. Niin. Kiitos. Kiitos. Se oli siisti projekti. Kiitos Miko, helvetin hyvää palvelua. Ihan Kiitos. Nyt toivotaan, että se ihan toimii oikeasti. Ettei Tää kohta... on Jims rakastajat. Pelkästään Jimsiä. Oliko sulla virtapiuhaa? Hei niin, sä toit sen. Totta, se on täällä. Joo, ilman tätä ei oikein toimi. Loistavaa. Joo. Yes. Kiitos Joo. Miko. Moro. Voiko se päivittää tämän koneen ajurit ja se ei yhtään pyöritä CS tai mitään pelaa? Voidaan katsoa mitä siinä on. Tuo kone tähän vaan, niin se onkin hyvä saada heti seuraava projekti sieltä, niin loistavaa. Jahas, millainen spot? Hei, Fractalin Focus G, loistavaa, tuttu kotelo. Oi, nyt on kunnon kustomi. Tää ei oo mikään HP Prebuildi tällä kertaa. No niin, katsotaan oikein mitä tää on syönyt. Eikö syö tutut? Vähän Vähän tuntuu, että tää ei oo kunnolla kiinni, tiiäks. Tää vaikuttaa vähän siltä, että tää heiluu tästä vähän turhan paljon. Me laitetaan se uudestaan paikalle ihan ekana. Joo, irti. Oho, joo, sulla on kontakti ollut aika lailla niinku osittainen. Tää on niinku, se on niinku puoliksi ottanut kontakti tuohon prossuun. Se näyttäisi vähän siltä. No 1660. Ja tääkin on semmonen, mihin ei tahnoja koskaan vaihdettu näköjään, kun täällä on sinetit vielä. Me vaihdetaan tähänkin tahnat, kun tää on superhelppo avata. Se on niinku 4 ruuvia ja vaihdetaan siihenkin tahnat nyt samalla. Niin tehdäänpä se. No, täällä on peeling feelingit vielä. Oi, kato, tää on ihan uusi. Wow! Loistavaa. Otetaan nääkin pois. Niin. Voi huonossa tapauksessa käydä silloin, että menee tonne väliin. Ja tällattiin pikkuhiljaa jokaista. On se vähän kuiva. Tää on toki semmonen kortti, että tää ei vedä ihan hirveästi virtaa, niin näin ei mene yleensä niin pahaksi, mitä sit joku 30-80 esimerkiksi menee. Et missä on sit hotspotit. Mutta silti tää on järkevä tehdä, kun tää on näin helppo näissä varsinkin, kun se on 4 ruubia. Ja vaihdetaan ihmeestä tästä näin. Noin, suurin piirtein hyvä. Ei se niin tarkkaa. Suurimmat rasvat pois ja sit vaan uutta hydronauttia tilalla. Ollaan vaan suurin piirtein levitän tohon silloin koko alueella tämmösen ohuen kerrokseen. Se on aika hyvä, se levittyy sit siitä itsestään, kun mä heitän tän takaisin ja ruuvit kiristyy. Mä sotken tähänkin tällä suurin. Mulla alkaa loppumaan tää tahna. Tähän riittää vielä hyvin. Sotketaan vähän joka puolella, niin hyvä on. Pelkkää tuntoaistia käyttää. Tää on vähän... Mä voin kyllä tän periaatteessa nostaa, kun se on nyt tuo 3 ruuvilla kiinni. Niin... Täällä ei oo paljon liikaa tilaa ylimääräistä. Siihen se menee. Asus. Sieltä tullaan. BIOS and firmware. Ja. Tähän me laitetaan nyt beta-versio. Paitsi tässäkin on tullut näköjään. Me laitetaan toi. Tää on vuodelta 24, niin se on hyvä. Miksi sulla on mineri päällä täällä näin? Mikä se on? Sulla on kryptolouhinta mineri päällä täällä näin. Mikä se on? Joo, mitä jos me asennetaan sulla Windows uudestaan? Niin otetaan kaikki pois. Onko sulla siellä mitään semmoista tärkeät? Ei. Jos me tyhjennetään ihan kaikki ja aloitetaan ihan puhtaalta pöydältä. Kausi kestää. Varmaan vajaa tunti, että saadaan kaikki ajurit mennä sisään. Okei, no joo.
Sit sulla jättää, koska täällä on tämmönen, niin tää on vähän sus. Hei, Koska se voi olla kas viruksesta. sellainen krypto, että aina niinku krypto. Täytyy Joo. Ei se aina prossu tää kyseinen. Sun prossu on koko ajan 100 pinnaa. Ei se ihme, että peli ei pyöri. Jos me laitetaan sun Windows 11 tähän näin suoraan kanssa, niin sitten ei tarvitse... Se maksaa. Eikä maksa, ei kyppikään maksa. Sama. Samalla tavalla, että siellä on sen vesileima. Siis samalla tavalla sä saat lisenssi siihen ostettua kuin tuohon kyppiinkin sitten. Niin, se on se 12. Niin no, riippuu mistä ostaa, niin jo eri hintoja löytyy jo. Tehdäänpä niin, että nyt jos sanotaan Windows uudestaan, kun joo, XM-rigi oli siellä koko ajan 100 pinnaa vetämässä Ei mikään ihme, jos vähän Olisiko yhtään kryptoa? Sieltä tuli kommentti hehkulampulta, mutta Miko ei ollut väärässä, että ei kai täältä tule viruksia muistitikkuun. Nyt pitäisi löytyä B450 täältä, joo siellä se on. Täällä on 1804 ja nyt tulee 4622 tilalle, niin tääkin menee muutama versio eteenpäin tää. Otetaan tuo DOCP päälle, 3 tonniset memmit, loistavaa, ihan hyvä setti, näin 2600 XL. CSM pois päältä. Secure bootti, Windows mode. Enroll key from this, VTOIFI, enroll this key, Mopconator, yes. Mulla on 128 gigaa. Tähän tulee nyt. Mutta eikö Ventoilla ole se asetus, että sä pystyt niinku skippaamaan normi Windows 11 bootissa? Että se ei vaadi mitään secure boottia tai mitään tämmöistä. Siis varmaan joo, mutta kun tässä on secure bootti, niin miksi mä en laittaisi sitä päälle? Niin. Et se on niinku, sit vaan pystyy pelaamaan noita Valorantteja sun muitakin. Se ei tuu sit secure bootti ongelmia. Koska se ei varmaan ollut asennettu viimeksi secure bootin kanssa. Niin. No niin. Tää on muuten sitten englannin kielellä, toivottavasti ei haittaa. Näitä huppareita, niin se antoi niitä niinku ilmaiseksi. No se on hyvä, että sä tunnistat siellä kimpula. Elsa sanoo, pahin mitä on kaatanut näppäimistö on vaan vesi. Epi sanoo, ite kaatanut vanhaan koneeseen limsat. Se on kyllä. Otetaan nämä asetukset täältä uudestaan. Ja sen jälkeen se antaa meille vaihtoehdon, että I don't have internet. Sen jälkeen me päästään tekemään paikallinen tili, mikä on huomattavasti kivempi kuin Microsoft-tiliin liittäminen. Vielä vähemmän tilaa pöydältä kuin toinen kone. Asenna sulla ajurit kaikki tänne vielä, niin sit se on sen jälkeen valmis. Nyt ollaan työpöydällä sentään jo. Windows. Tää Fresh Windows näkyy streamillä. Loistavaa, eli mennään täältä vetämään nyt sitten sitä disk managementtia, eli tosiaan mä alustin sen vanhankin sen HDDn kanssa. Niin avataan sitä. Voidaan alloa. Mikäs sieltä tuli? Mikä tää nyt on? Jaha. Windows, tai Edge kaatus. Edge kaatuu aina. Mä en oo nähnyt tätä ennen. Okei, nyt se toimii. Siinä kesti vaan hetki. Kaas uudestaan avaa tätä. No niin, nyt se aukeaa. Yes, siellä on toi teräinen levy, New Simple Volume. Alustetaan se. Tän nimeksi tulee vaan HDD. Vai haluatko sä joku mun nimen tähän? Next ja finish. Kai te seuraatte mua. Ai. Onks mulla jopa seuraajia? Tullut ihan pirusta lisää tässä Assuja aikaa meinaa. Joo. Mulla oli vähän päällä 4800 kun mä tulin tänne. Oli hyvä, Ossitekki sanoi, että hänellä tuli sit yhdestä ekasta striimistä, kun hän veti tuolla sitä, niin se oli 100 uutta seuraajaa. 100. Joo, mutta hänellähän on 120 000 seuraajaa. Se on aika hyvin mun mielestä, tulee kyllä noinkin paljon niitä lisää. Sun pitäis päästä Ossin videoille, niin säkin saisit seuraajia. Mä oon ollut hänen videoilla. Niin, mutta sit kukaan, joo, sit on vaan halpsa vaivattu se vaan, en mä tiedä. Siis esimerkiksi se Kalleen tietokone, mikä rakensi sen pöytään. Mut siis joo, silloin mulla ei tehty ollut omia kanavia ollenkaan. Se asensi toi niin näyttikö se ajurit, sen takia meni näyttö mustaksi. Tuli sieltä automaattisesti Windowsilla. Moni ajuri. Otetaan tossa toi chipsit ja ajuri, se on tarpeeksi uusi. Ja Realtek Audio.
Muuta täältä ei tarviikaan. Täältä ja sitten mennään hakemaan Nvidia-ajurit. Download. Metalliosa. Juu, siis siinä on pelkästään uusi prossu ja toiset memmit on uudet. Ja kaikki muu on käytetty. Ja toikin niinku, se on niin siistiä, kun ihmiset lahjoittaa vanhoja osia silloin. Että siellä on semmonen tyyppi kuin BK TikTokissa, niin hänellä on tämmönen vanha blokki, niin anna vaan mulle, kyllä mä sen varmaan käyttöön saa ja lopputulos on, että siellä se nyt sit on. Joo. Tämä on just tosi siistiä. Mäkin tykkään rakentaa kaikesta vanhasta. Rakensin iskälle tietokoneen salon. Joo. Semmoinen kammasto. Niin, että semmonen, onko se jotain reikiä vai onko se niinku vaan semmonen, että se avataan sitten? Siis se pitää avata, että sen saa niinku... Joo. Se pystyy käyttämään käsen kolmina. Joo. Se toiseen. Onko siellä joku näyttö kanssa integroitu? Toisessa huoneessa ja Joo. Joo. osat ja... Semmoset on ihan pirun siistejä kyllä tommoset setit. Siellä kysytään, että onko mun kaappari mukana, niin joo, mulla on mulla on tässä mun striimikoneessa, mähän ostin tähän ton Elgaton, mikä toi on, 4K60 Pro hommeli. Siellä se on kuule. Kaappari on mukana sitä kautta. Katsotaan mitä toi laitehallinta sanoo. Mä en muista ajoiksi mä nää. Alkaa jo muisti prakaamaan. Piirisarja-ajurit pitäisi olla ja katsotaan Device Manageri nyt miltä tää näyttää. Puhtaalta näyttää, ei yhtään kolmioon, niin eiköhän tää niinku ready, täällä on äijät jo seisoo tosta toi sormet syyhyy kovin, että nyt päästään pelaamaan sitä CS-ää. Sillä tiedät, prossu ei nyt enää ole kiusata siellä tommosella kryptominerilla, niin Tämä on kovaa ajoa. Toivotaan, että tämä palvelee hyvin nyt sitten tästä jatkossa. Niin. Kiitti paljon. Hei, kiitos. En olisi ikinä päässyt. Jos mä tuon sen mun kone. Joo, tuo vaan. Hei, Teri laittoi rahassa me 5. Kiitos paljon. Nice. Milloin tää on muuten irrannut? Se saa tuohon takas vielä. La. Siltähän se näyttää sisältää antenni. Okei. Mä näen mitään. Noniin. Ei tuu nälkäkään. Mikä tässä oli? Mitä piti tehdä? BIOSin asetukset. Joo. Ja jos sä saisit se onko sulla mitään, millä sais se HDD-räkinä jotenkin paremmin? Niin, sitä mä kanssa kattosin ja sitten noin sun tuulettimet tuossa alhaalla, niin ne imee poispäin sun näyttikseltä ilmaan, niin sekin voisi ehkä... No, nippusi tän. Koska mulla ei oo ruuveja tohon. Joo. Oho, mikäs tää on? Se on 3D-printattu. Se on 3D-printti, se teki puolessa tunnissa 3D-printtauksen. Aika kova. Miksi sulla ei oo Makitan semmoista kunnon? Tää on Bosch. Tää on ihan pirun hyvä, kun tää on niin kevyt. Ja tässä kestää akku kanssa ihan pirun kauan. Ja tää on oikeastaan kestäviä vehkeet, niin. Tää on oikeesti hyvä. Joo, se on vähän ärsyttävää, kun se räkki niin kuin heiluu. Heiluu silleen. Ja se ei ollut mitenkään kiinni. Se on niinku epätasainen se räkki, niinku se taittuu silleen tosi huonosti. Melkein sama. Pitää jättää se kotiin. Et voi mennä mun kone. No, tuuletin pyörii, sehän on hyvä. Mutta tää kiintalevi ei nyt ihan naksahda paikalle. Mä luulen, että siis tää on paljon parempi kuin se, että ne oli tossa, miten ne oli aikaisemmin. Et nyt ne on sentään niinku jotenkin kiinni. Ja lasit mahtuu paikalleen, niin eiköhän tää ihan aika lailla passeli. Tää pullistuu tuolta ihan pirusti. Joo, mitä BIOSiahan mun piti katsoa vielä tästä näin. Vaikka nyt ei päästy niinku mitenkään ihan kauheemmin. Tuollakin on tuuletin. Voin laittaa näppiksen siihen kiinni ja unohtaa se vastaanottimen. Siellä on vähän hassu resoluutio. Yrittää 4K:na tulla tuolta läpi. Joo, näkyy molemmat kovot edelleen, vaikka mä vaihdan sen yhden paikan tuolta noin. Se on hyvä. Niin kun sä liikutat hiirtä, niin sit se tulee vähän myöhässä vai? Ei se silleen, mutta se näkyy siinä
Nvidia overlayssä, että siellä on niinku aina joku 20-30 ms niinku viivettä. Niin, no joo, mutta se siinä tunnu sen kummemmin. Ei se sit oo mikään ongelma. En mä sinne mitään kellotuksia viittin lähteä laittaa, kun se on sit helposti epävakas asia. Ei oo aikaa testailla. Siellä on. Nyt on tarra. Ja puhelimessa kans. Loistavaa. Ihan sairas. Tämmönen oli Mikon teatterijuttujen pisin striimi tähän mennessä. Ihan mielenkiintoinen kokemus ja nyt mä painan tän kyllä pois. Kiitos paljon kaikille ja kiitos paljon kaikille lahjoittajille. Oli kyllä ihan törkeän hienot lahjoituksetkin tuli siellä yhdessä kohtaa. Jes, nyt mä keksin mitä mä siirrän näitä pöytiä seuraavaksi tästä. Heippa! Joo, osia laatikkoon. Hei kato, kimpulipimpuli! Kato! Mä tulin viihdyttää sua tänne. Oi kiva. Ossi jäi johonkin suustaan kiinni pahasti vai? Joo, se on tossa lähellä. Okei. Ei, mutta kato mä saan tän koneen nyt tähän kuntoon, niin se voi viedä nyt tonne sit järjestäjillä takaisin. Ja... no eikö se mene ihan huoltoa sit Kimsillä korjataan se, kun meillä olisi varaosia siellä. Mä ajattelin, että mä voisin vähän niinku siivota näitä mun roskia täältä ja niinku laittaa laatikoihin nämä palikat. Mä huomenna helpompi pitäisi viedä ne pois. Se on niinku suunnitelma tässä nyt tällä hetkellä. Et näin. Tää on niinku maailman tönköön olo kyllä tässä näin pikkuhiljaa. Siis mulla on ihan sama, mä oon ihan valmis menee Nukkumaan. jep. No sit, Ajattelee huomista päivää, niin. jos olisi järkevää, niin lähtis nukkuu. Niinpä. Koska aamulla pitää herätä oikeasti aikaisin. Niin. Hei, family friendly striimi. Montako kirosanaa? niin. Ossi opettaa. Ossi opettaa pari kirosanaa. Onko se kato nyt sinne pääsee sinne? Niin pääsee, mä olin just ottanut sitä. Niin. Palaaks täällä jossain? Oo. Mitä sanot? Meija tulee sieltä mahdollisimman laiton treittiä tänne näin. Tuliko sä varastaa sun rakkiposterin takaisin? Ei, kun mä tulin katsomaan mitä sulla täällä on. Mulla on kaikkea roinaa. Ei. Kaikennäköisiä valoja. Kenen PC täällä on? Se on Jimsin PC kuule. Se on Orgel lainas. Eli mä saan. Joo, se on rikki. No, oliko sul ihan vakioasetukset BIOSissa? Ne kannattaa aina kokeilla ekana tai päivittää BIOSsi. Sitten sulla sit sulla varmaan, siis jos ei ole joko memmit tai prossu rikki todennäköisimmin tuossa kohtaa sit yleensä. Jos rasittaa pelkkää prossuja ja sit tekee noin. Niin. Joo. Niin, jos on testannut kaikki muut normit. Niin. Ja tossa iso lista asia mitä voi käydä läpi, mutta siis joo toi kuulostaa jotenkin vähän rikkinäiseltä palikalta vaan. Joskus ne hajoaa sillä lailla osittain, että se toimii niinku kevyen rasituksessa. Mitäs se on sisään? Häh? Mitäs se on sisään? 5070 ja 9600X. Raalikka sanoi, Espoo on joku vanha täyskorkea serveriräkki, jonka saa lukittua ja sinne kamat. Ei tarvii lukita nää assut. Kuka täällä törisyttää pöytää? Kamera siirtyy vaan. Loistavaa. Oi. Kileten toimitusjohtajakin, pitäisikö ostaa Motsan ratti? Oliko se Motsa se hyvä Direct Drive-brändi? Se halpa Kiina Direct Drive, eikö ollut? Oliko se Motsa? Täh? Ossi! Oliko Motsa se Direct Drive rattibrändi? Ei. Motsa. Motsa, joo. Niin on niin, mikä sai 500 jonkun. Joo. Mutta ne on halpoja Direct Drive. Ja Direct Driveit on ihan älyttömästi eri, ne on niin paljon super paljon parempia kuin mitkään muut Kiinavetoset tai Thermalteikilläkin on nykyään hyviä. Millä? Thermalteikilläkin on nykyään hyviä. Ai tekeekö nekin ratteja? Se tekee sivuja, ihan kokonaisen sivuja. Ai jaa. Siis tekee 4 sivuja, Joo. joka siis nostaa niitä eri kulmia. Joo. Mun piti siivota. Katsotaas. Työkalut kasaan tästä näin. Höpötellään vaan koko ajan ja unohtuu tää siivoaminen. Niin. Sä voit viihdyttää striimiä vai? Kimpuli viihdyttää striimiä vai?
Mitäs sä... Onks Olli siellä? Ei taida olla Olli. Ei näy. Ei siellä on siis Ensi vuonna joku vanha- täällä on jotenkin 5 katsojaa ja chatti on aivan kuollut. No niin. Chatti, herätkää henkiin! Wow! Mä näytän puoliksi joltain zombilta tästä kulmasta. Ai. On tää tuubikin ihan tämmöstä. Olemme sanattomia, tee kaljukka. No niin. No niin. Siirretään noi aidat tähän näin. Moikkaas chatti, me mennään nyt mä menen, moikka.